Tässä videossa näytän sinulle, kuinka opiskelijoiden iPadit lukitaan muutamaan sovellukseen. Avaa Teacher App. Valitse luokkasi. Napauta sallittujen sovellusten vieressä Allowed Apps. Valitse ajan kesto. Ja valitse, mihin sovelluksiin iPadit lukitaan. Ja napauta Apply. Ja napauta Done. Oikealla näet opiskelija-iPadin, jossa on sallitut appit. Voit myös muuttaa ajan kestoa. Tai lisää tai poista sovelluksia laitteeseen. Napauta ajastimen vieressä olevaa plusmerkkiä. Muuttaa ajan kestoa. Ja lisätä tai poistaa sovelluksia. Ja napauta Apply. Napauta Done. Poista asetukset napauttamalla 3 painiketta oikeassa yläkulmassa. Ja napauta Clear Apps.